Moikka! Mä ajattelin tehdä pitkästä aikaa videopostausta ja tosiaan tänään on 12. päivä lokakuuta ja keskiviikko. Ja tosiaan mulla kalenterin kohdalla useampi merkintä on tuossa, että pitää perua toi jalkahoito. Se menee päällekkäin Helsingin reissun kanssa ja tässä on ehtinyt aamukahvit juua ja syödä vähäsen ja vein muksun hoittoon kanssa tuossa samalla. No tosiaan tässä kuvassa näkyy, me otettiin Jyväskylässä kuvia. Mie kaensin aika paljon vaatteita yhdelle nuoremmalle miehelle ja tosiaan käytiin sitten kuvaamassa Jyväskylällä yhdellä rannalla näitä Jyskässä. Ihan kivan näköisiä kuvia tuli. Mie saan nyt nää siirrettyä vasta koneelle. Ja nytten tällä viikolla meinasin, että pitää ehtiä muokkailla nää ja sitten tässä on muutenkin vähän kaikenlaista alla. Mulla on hirveä autokuume itellä. Mie on kahtonut yhden sopivan auton tästä ja pitää tänään soittaa. Mie sain tuolta Polvijärven Pekan koneelta, niin sain sieltä puhelinnumeron ja sitten kehut tosta maalarista. Ja tälleen, että kun se auto mitä mie katon, niin se pitäisi maalata heti kun se ostaa. Et siinä on se maalipinta ja pohjat tehty niin helvetin huonosti, niin se pitää ehdottomasti hoitaa ekana kuntoon, niin pitää kysyä hinta-arvio siitä. Ja tälleen, että menneekö se sitten, kannattaako se ostaa se auto vai ostaako sitten suoraan sen värisen, minkä mie haluun. Ja verhoilut mie meinasin hoitaa siihen itse. Tää on mie isoveljelle verhoiluhommia tehnyt, mutta nyt meinasin, että jos mie omankin autoon sitten laittaisin vähän sisuksia. Olisi ihan paikallista varmaan tietää, niin siellä Pekan koneella on matkahuolto ja mie kävin sieltä nahat hakemassa. Tässä on minun omat takkinahat ja parit nahat asiakkaille. Ja minun mokkanahkatakkiin tulee 2 eri nahkaa ja niistä jää todennäköisesti vähän se yli. Mutta minä sain omat takkinahkani 140. Eli ei paha ollenkaan. Minäpä näytän mitä nahkoja täällä on. Eli tässä ensimmäisen on tämmönen leopardikuvioinen. Tää on asiakkaalle menevä, mutta siitä jääpi vähän yli. Minä voisin siitä ylijäävästä osasta tehdä itselleni tommoset palettitossut. Ne olisi aika hauskan näköistä. Tästä vähän erikoisemmasta, kun niitä saapi aina niin hillittyinä, niin minä voisin tehdä vähän erilaiset. Ja tosiaan sitten on tämmöistä pinkkiä metallin kiiltosta. Ja sitten tämmönen kukkakuosi. Tätä tulee minun takkiin. Ja sitten tässä on, oliks näitä 3 vai 4 näitä vuotia. Mutta kirkkaanpunaista mokkanahkaa. Näistä tulee se minun takki. Minusta jotenkin ihana yhdistelmä. Tälleen. Toi punainen kukka ja sitten toi punainen mokkanahka. Tosi kauniit. On pakko kyllä näyttää nämä poromokat ja poronapat. Nämä on ensi vuoden nahkamallit. Niin täällä on aivan ihania sävyjä. Mie tykkään näistä tosi paljon. Tosi monet on semmosia, mitä mie voisin itse käyttää. Ja tosiaan mie käytän pelkästään näitä kotimaisia nahkoja. Nämä on kotimaiselta nahkafirmalta tilaan aina. Ja ihan just sen kotimaisuuden takia, siksi kun näissä on laatu tosi hyvä. Ja poronahka on ihanan pehmeä, mutta se on kuitenkin tarpeeksi jämäkkä. Se on vähän ekologisempaa kanssani. Ja porot saapi kuitenkin elää ihan oma elämänsä tuolla tuntureilla. Ja tälleen, että minusta se on tosi kiva. Mutta näitä on aika monenlaisia. Ihania värejä. No niin, minä olen nyt lähes töihin ja ajattelin tässä vielä käydä vähän näitä vaatteita läpi. Niin tosiaan mulla on tänään tää Kappahlin poolopaita, ihan tämmönen perus, mukava. Ei ole varmaan kalliskaan ollut. Ja sitten Marimekon lumimaria kankaasta tehty. Tää on semmonen erikoiserä puuvilla sattini, missä ei ole sitä runkoa keskellä, niin siitä tein itselleni tämmösen hameen, kun jäi pieni pätkä yhdeltä asiakkaalta sitä yli. Ja sitten mulla on nämä Minna Parikan puputennarit, pinkit. Tämmöstä ihan perus. Joku on tänne kuule levitellyt vähän noita kenkälaatikoita ja kaakeleitakin vielä on tuossa, mutta eipä siinä mitään. Meillä on remppa menneillään nyt. Ja tosiaan tässä on vieressä tää minun ihana kenkähylly, mikä rakennettiin tänne silloin alussa kun muutettiin. Siellä olisi kuule vähän valinnanvaraa tällekin päivälle. Mie ruppeen tästä lähteä pikkuhiljaa töihin. Varmaan seuraavaa videopätkää otan sieltä.
Tää on kahvitaukko, niin tässä samalla vastailen kommentteihin. Tähän köpispostaukseen ja pitää vähän kahvia juua. Samalla jaksaa vähän virkkeämpänä mennä, tänään ei väsyttää ihan sikana. Minä voisin mennä suoraan vaan nukkumaan, mutta pitää vielä jatkaa töitä ja sitten käydä muksuhakkeen. Pitää katsoa, että jaksanko minä tänään lähteä juukkaan, kun oli siskon kanssa puhetta, mutta jos ei jaksa, niin sitten ei voi mitään. Parempi lähteä ajamaan vasta sitten, kun on varsinkin tolleen niin kuin pidemmälle kannattaa ajaa vasta sitten, kunhan on tarpeeksi virkeä silleen. Tai ainakaan nyt tässä väsymyksessä, mikä nyt on, niin en kyllä jaksas lähteä ajamaan. Enkä kyllä uskaltaisikaan, että ei sen puoleen. Soitin tuossa hetki sitten sille automaalarille, saan nyt nähdä, että miten aika kalliiksi tulee toi, että kannattaako minun nyt ostaa se muutaman tonnin kalliimpi Camaro sitten. Että se olisi valmiiksi sen värinen, mitä minä haluaisin. Mutta se toinen, mitä minä katoin, niin se on semmoinen punainen, mutta siinä maalipinta on niin huono, että se pitäisi maalata suoraan. Ja tälleen, niin minä en ehkä niinku punaista autoa itselleni haluaisi. Minä haluaisin semmoisen niin kuin helmiäissävyisen, kultaisen tai pronssisen. Katsotaan kumpi olisi hyvä. No niin, hei nyt kun tuli mieleen. Me tässä välissä eihin meikata ja tehdä töitä. Ja tosiaan nyt on lähdössä kuvaamaan. Ja sitten sen jälkeen pitää käydä muksu hakemassa hoidosta. Ja eilen en kerinyt postata, kun meni niin myöhään. Että minä olin siinä 9 maissa vasta kotona muksun kanssa. Ja sitten saanuttiin porukalla ja tälleen, niin se postaaminen jäi eiliseltä. Ja nyt pitää käydä uudet kuvat ottamassa. Ja meinasin mennä tonne yhdelle metsäkirkolle, mikä on tässä jonkin matkan päässä. Tuli vielä, kun eilen tuli sähköpostiin yhteistyöehdotus, jossa oli, että minun pitäisi vähintään 6 linkkiä laittaa yhteen postaukseen, jonka tekisin heidän verkkokaupastaan. Ja pitäisi ottaa heidän bannerisivuille ja tälleen. Ja saisin siitä hyvästä $20. Mä vastasin niille, että joo, että sori, minä en lähde tähän, että tuo palkkio on ihan liian alhainen. Ja tälleen. Ja sitten heiltä tuli vastaehdotus siitä, että käykö, että jos minä saisin heiltä jonkun tuotteen ja voisin arvostella sen. Niin mä sanoin, että sillä eholla käypi, että minä saan joko kirjoittaa siitä tai sitten jättää kirjoittamatta, jos minä en siitä tykkää. Ja tälleen, mutta se ei heille käynyt sitten enää. Että mielenkiintoinen porukka. Silleen, että kuitenkin minä teen noita yhteistyöpostauksia, kun minä teen, niin ne on semmoista, mistä tuotteesta, mihin minä uskon ja mistä minä tykkään. Tai sitten minä saan siitä rahapalkkion. Ja tälleen. Ja sitten yleensä yhteistyöpostauksiin, niin minä perehyn niihin kunnolla. Ja mulla menee yleensä jotta 4-8 tuntia niissä. Ja mietin, että jos on 20 euroakin vaikka palkkio tommosta hommasta ja sitten se, että sulla jääpi kuukaustolkulle banneri essiin siihen ja saisit jonkun 20 euroa vaikka siitä. Niin laskepa siitä tuntipalkka, kun minustetaan vielä verotkin siitä. Haloo, pikkasen voisi olla järkeä noissa yhteistyöehdotuksissa ja muussa, mutta ei kai siinä sitten. Kai sitten joku lähtee, mutta toivottavasti ei lähde, niin saisi jossain välissä vähän järkeä noihin hommaan ja ylipäätänsä siihen, että ei kannata myyä näkyvyyttä liian halvalla. Tälle, että jos 1000 ihmiset näkee sen yrityksen, verkkokaupan tai tuotteet ja muut, niin, ja mainostus kiinnostaa, niin kyllä heillä pitäisi siinä vaiheessa olla varaakin maksaa siitä mainoksesta tai sitten tämmöistä yhteistyökuviosta. Se olisi ihan kohtuullista ja ihan järkevää kaikkia kohtaa, että kaikki nyt ei ilmaiseksi saa valitettavasti. Ja mullakin on pienyrittäjänä vara maksaa blokkaajalle palkkio, ihan rahapalkkio jostain yhteistyöpostauksesta, niin kyllä minä uskoisin, että isommallakin firmalla, jonka vaatteita myydään ympäri maailmaa, olisi varaa maksaa palkkio postauksesta, mutta tätähän yritetään saada mahdollisimman halvalla ja tälleen, mutta kyllä välillä pistää vähän sapettaa tuosta ja varsinkin silleen, että kun itse maksaa noista blogituloista verot ja kaikki muut tälleen ja sitten saattaa huomata, että Suomen suosituimmilla blokkareillakin niin jätetään mainoslinkit ja muut ilmoittamatta, että sillä lailla tosi hienoa. Ja verottajahan on tehnyt ohjeistuksen vielä erikseen noista blogituloista, että kannattaa käydä se tsekkaamassa, mikäli on vähän huonolla tolalla itselleen noi maksut ja muut. Että mistä kuuluu maksaa veroa ja mistä ei. Tälleen.
Mut semmoista. En tiedä, minun vaan rupesi huvittaa toi niinku eilinen viestien vaihto tää yhden yrityksen kanssa. Mutta ei kai siinä. Kukin tyylillään totta kai. Että itse ainakin haluan mieluummin yrittäjänä, että se niin kun blokkaaja ensinnäkin tykkää siitä tuotteesta ja käyttää sitä ja se laatu on sen mukainen. Ja sitten se, että jos kirjoittaa ja muuta, että hän on myös tyytyväinen siihen palkkioon ja tälleen. Että aika paljon kannattaa sitäkin miettiä sitten siinä. Mutta semmoista. Minä varmaan kuvaan sitten tuonnepana myöhemmin. No niin. Perillä ollaan. Tää on tämmönen vähän erikoinen paikka. Ja mie menen tuonne ylös. No niin, täällä mie otin kuvat. Tää on tämmönen metsäkirkko. Täällä ylhäällä ja sitten tuolla takana, niin siellä on semmoista kalliot. Tästä pikkasen näkee, kun mie menen tänne. Eli mitä hitto? Noniin, nyt löytyy. Eli siellä on tommonen vanha kaivos, johon on kertynyt vettä. Se on tommoista vähän turkoosihtavaa. Tää on aika makea paikka. Ja tuolta alhaalta mie tulin. Kuule, korkkarit jalassa kampasin tänne. Ei tullut mielenkään, että olisi voinut ottaa mukaan ja vaihtaa täällä. Jes, mutta nyt mie lähden hakemaan muksuhoidosta. Joo, tiedättekö, mie ihmettelin viimeksi, miten minun sisko Kukku ei tullut noita portaita alas. Niin perhana mie itse tein samaa, mie meni tästä vaan kiviportaita pitkin suoraan eteenpäin. Tässä on tämmönen kinttupolku, tuossa olisi ollut kivat portaat. No molemmista mennään. Alas. No niin, tässä menikin tovi. Ei oikeastaan tehty hirveästi mitään, että muksu sai ruokaa ja mies tuli töistä kotiin tuossa tovi sitten. Että tässä lähinnä ollaan vaan hengailtu. Nyt sitten mie muokkasin kuvia. Täällä olisi 14 kuvaa. Kävin semmoisella metsäkirkolla tosiaan kuvaamassa, kuten videopätkää otin, ja nyt olisi tarkoitus sitten ruveta kirjoittaa. Laitoin taustalle tuon radiorokin, meidän muksu ei anna nyt kuunnella Spotifyn kautta, kun se pitää hänen iPadinsa kautta laittaa soimaan vahvistimen kautta. Mutta tästäpä lähtee sitten taas seuraava. En lähtenyt sinne Juukkaan, väsyttää vieläkin ihan sikana. Minä oon juonut taas lisää kahvia. Sain espressoa tossa. Onneksi vähän muutakin kuin tavan kahvia. Mutta katsotaan, mitä tämä päivä tuo vielä tullessa. Ainakaan vielä kukaan ei ole lupaillut Suomeen keikkaa. 5. päivä toukokuuta bändi esiintyy Tukholman Friends-areenalla ja veikkaisin, että aika paljon suomalaisia Depeche Mode-faneja istuu silloin tuolla. Elää nuolle sitä veitä. Itaitet mennä jonittää. No siitä voi olla montaa mieltä. Olet hyvin harjoitteleeka tähän. No niin, mie sain päivitettyä sitä blogia ja mie linkkasin tonne Facebookiin, JNS-blogeihin ja sitten tonne blogin Facebook-sivulle tuon oman. Päivitin samalla sitten Rokitan Facebook-sivuja ja vastasin muutamiin keskusteluihin, mitä siellä oli nyt auki. Kello on nyt 9:30. Alkaa nukuttaa pikkasen. Minun pitäisi vielä päivittää tonne Instagramiin, että postasin. Ja laittaa joku kuva siihen. Me muutaman sain jo tuohon iPadille, niin pitää tuossa ennen nukkumaan mennä vielä käydä sinne laittaa ne. Mie todennäköisesti lähden tästä nukkuu. Mennäisin, että voisin katsoa vielä sängyssä sitten salkkarit. Ja otan nyt on keskiviikko, ei siellä kyllä varmaan muuta kahtomisen arvosta olekaan. Voiko salkkareistakaan sanoa, että on kahtomisen arvosta, mutta onpahan jotain hömpää tähän illalle vielä. Ja nyt tästä samalla käydä sellainen Instasta uusimmat kuvat ja tarinat ja nämä ja sitten ruveta nukkumaan. Ne on vieläkin ihan helvetin väsynyt. Pitääkö se veikit eka ja hampaat ja lähtee sitten nukkumaan.
No tämmönen päivä oli tänään. Ei oikein tiedä mitä tässä pitäisi sanoa. Että tuossa koneella tuli vähän noita työjuttuja hoidettu kanssa samalla. Ja muuten mennyt ihan tehnyt vaikka mitään, mutta tavallaan niin tuntuu, että ei ole tehnyt mitään. Mutta tämmönen päivä tällä kertaa. Niin hyvää yötä.